Top Gun on elokuva, jonka draaman kaari keskittyy sodan ja sotimisen ympärille. Top Gun on käytännössä myös elokuva, joka keskittyy tapahtumiltaan pukukoppeihin. Top Gun on filosofiselta näkökulmaltaan elokuva optimismista. Koko elokuvan juonen voisi tiivistää siten, että Amerikan merivoimien lentäjiä kuvataan parhaista parhaimmiksi. Heille kerrotaan, että he ovat parhaista parhaimpia ja heitä kohdellaan kuin he olisivat parhaista parhaimpia. He uskovat, että he ovat parhaista parhaimpia ja sen vuoksi he näyttävät Venäjän MIG-lentäjille, miten he ovat parhaista parhaimpia. Ja Venäjäkin uskoo tämän ja sen vuoksi kaikki ovat sitä mieltä, että Top Gunin miehet ovat parhaista parhaimpia. Tässä elokuvassa on ymmärrettävää, minkä takia siinä elokuvassa soditaan yllättävän vähän. Ja suurin osa tästä suurenmoisuudesta menee siihen, että näitä ihmisiä kohdellaan niin kuin he olisivat jotenkin tämmöistä VIP-porukkaa. Tavallisesti sotilaita lähetetään rintamalle karuihin oloihin, mutta Top Gunissa aika menee lentopalloa pelaillen ja pukukopissa. Itse asiassa optimismin näkökulman kautta voi ymmärtää, minkä takia elokuvassa nämä Top Gunin sotilaat näyttävät elävän jotain tämmöistä hedonistista Hugh Hefner-unelmaa miesten kesken. Hedonismi ja tyyli, sen ajan kuulius, vahvat persoonallisuudet, erityisesti tämä Iceman ja Maverickin erinäköiset persoonallisuudet ja näiden yhteen sopiminen ja telakoituminen saavat leijona osan elokuvasta. Ja tästä on saatu aika vahva pohjavire tälle elokuvalle. Top Gun on laajasti ymmärretty homoelokuvaksi. Quentin Tarantino on tehnyt Top Gunista elokuva-analyysin elokuvassa Sleep With Me. Ja tämä analyysi näkee koko elokuvan jonain, jossa Maverick on biseksuaali, jota houkuttelee tämmöinen perinteinen heteronormatiivinen heterosuhde, ja sitten lentäjien, erityisesti tämän Icemanin ja hänen ystäviensä kautta, tulee sitten paine tehdä asioita erilaisella tavalla. Ja sen takia on vastakkain tämmöinen tavallinen tapa tehdä asioita ja omanlainen tapa tehdä asioita, gay way. Tämä on Top Gunin elokuvan lukutavan vallitseva paradigma. Ja sen vahvuudet ovat melko yksiselitteisiä. On aika selvää, mitä aihetta elokuva käsittelee, kun otetaan huomioon se, miten paljon se näyttää vähäpukeista miespintaa rantalentopallossa, miten siinä on useita pukukoppikohtauksia. Ja muutenkin elokuva on tupattu täyteen erinäköisiä miesten välisen seksin kiertoilmauksia. I'd like to bust your butt, but I can't. Mutta tarkkaavaiset silmät voivat huomata enemmän. Esimerkiksi Max Davison on kumonnut tai kyseenalaistanut tämän homoteorian. Hän on kertonut, että elokuvassa Maverickin ja Charlien, joka siis maskuliinisesta nimestään huolimatta on cis-nais oletettu, ovat itse asiassa hyvinkin heterosuhteen kautta peilattuja. Tämä saattaa jäädä huomaamatta, jos elokuvaa tarkkailee huolimattomasti. Elokuvassa kuitenkin on kiistämättä kohtaus, jossa nainen kertoo miehelle, että I don't normally invite students in my house, ja mies vastaa, I'm glad we got that straight. Straight. Heteroseksuaalisuuden kiertoilmaus. Mielestäni tämä on hyvin voimakas silmänisku siihen suuntaan, että elokuva nimenomaan flirttailee heteroseksuaalisuudelle. Tarkkasilmäinen analysoija saattaa myös muistaa elokuvan kuuluisan darkroom-kohtauksen, joka saattaa homoon näkökulmassa näyttää arkiselta, mutta heteronäkökulmasta tämän kyseisen kohtauksen voi tulkita seksikohtaukseksi. Tämä on varsin selvä osoitus siitä, että elokuvassa ehkä sittenkin saattaa olla
piilovivahteena heteroseksuaalisuutta tukevaa viestintä. Toisin sanoen, vaikka tätä elokuvan pääviestiä on hirvittävästi homonormatisoitu, niin sieltä taustalta saattaa kuitenkin löytyä tällaisia signaaleja tarkalle katsojalle, joka ymmärtää, että tämän elokuvan mukaan heteroseksuaalisuuskin on täysin ok. You have to have carnal knowledge of a lady this time. Ja oleellinen näkyy mielestäni myös elokuvan nimessä. Monet aina kiinnittävät huomiota siihen falliseen puoleen. Mutta kun me mietimme sitä, että elokuvan nimi on Top Gun, ja puhuin aluksi niistä parhaista aseista, ja jopa suomennettu nimikin puhuu parhaista lentäjistä. Mutta tarkkaavainen heteroseksuaali näkee nimessä kaksi sanaa, top ja gun. No top, se on tunnettu naisten yläosaan viittaava termi. Termiin voi tutustua tarkasti analyyttisellä tieteellisellä otteella esimerkiksi erilaisilla pornosivustoilla. Toinen sana gun on itse asiassa sekin kiertoilmaus naisten rinnoille. Look at her guns ei ole viittaus USAn aseenkantolupien mukaisiin varustuksiin vyötäröllä, vaan sen sijaan tämä huudahdus on kehotus siirtää katse muutaman 10 senttiä naisen silmien alapuolelle. Top Gun nimenä selvästi viittaa heteroestetiikasta tuttuun naisten rintavarustukseen. Ja tämä selittää, miksi tämä tsaali on nainen. Minkä takia näin keskeiseen kouluttajan rooliin on öljytyn miehen sijaan laitettu selkeästi naiselta näyttävä, siis nainen. Tämä avaakin myös loppuun uusia sävyjä. Toki puheet siipimieheydestä ovat selvästi homonormatiivisia ja tukevat ajan henkeä ja yleistä suvaitsevaisuuden sanomaa, mutta tarinan kannalta on myös niin, että kun Maverick tehtävän loputtua saa sankarin vastaanoton ja hän päättää jäädä kouluttajaksi Top Guniin, niin myös Charlie alkuperäisten suunnitelmiensa vastaisesti päättää palata kouluttajaksi. Kyseinen elokuva on myös voimauttava tarina naisen mahdollisuudesta pärjätä sotilasuralla, kunhan ympäristössä olevat miehet riittävästi eivät kysele eivätkä vastaa.